koira kalastaa. Onko sillä kala? Taittaa sillä olla. Kylläpä löi. Se otti kiinni tuossa jotain niin oovosti, kun minä en oikein tuntenut sitä. Kahtokkepa miten hyvä. Kuhoa tullut. Nyt on ropso. Oho. Nyt on ropsotti. Ropsotissa niin KP-paitsin tuommoinen vertikaali. Vihreä ja oranssi pyrstö. Nyt! Nyt on kiinni. Olipa hyvä tärppi. Älytön tärppi oli. Äkkiä haavi tänne. Lakitsani. Pasorakoita, mä en mikään pasora se ole. Lakitsani vie. Hyvin on toiminut tuo. Eilen saa ensimmäisen tulee ja nyt tuli heti toinen. Paremmin koko. Tuliskohan tuo käsipelillä? Elikkä tuo otti sitten tuohon kongerin jikki. No elää, nyt hyvä mies syö sitä. Elikkä tuommoinen kongerin näitä uusia uutuusikejä, niin pistetäänpä se kaveri uimaan ja se on tuommoinen keltaoranssi tuo kongerin jikki. Nyt on kiinni. Pidä se tuossa lopussa irti, perhana. Lopussa pääs irti, kun rupesin siivosta. Se pitää se haavisinti on. Sieltähän tullo lirpukka. Se oli tuommoinen käylä nostettu. Ja viehenä sillä on superpanio. Superpanio, elikkä näitäkin löytyy verkkokaupasta. Otetaan vertikaali. Nyt! Hyvin nappas. Noi se tullaan, kato vertikaalilla. Vertikaalilla, vaikka nyt kun ei oo kaikuluottaita, niin jos tietää niinku paikka, missä kuhia on, niin tuolla on vaan. Siinä mulla on KP paitsi vertikaali ja laitetaan tämä kaveri kasvamaan takaisin. Sitten vaan uudestaan pohjaa. Tuntuu hyvin se tärppi siinä. Iskee tuosta veneellä. Moottori voi käydä siinä ihan, ei haittaa mitään. Että
vkstore.fi.